tulee aina menemään. Paska junna sama vielä, mutta voidaan heti siitä vielä aika monta sukupolven kolla. Ja niin se menee, niin se tulee aina menemään. Kaikki on harmana, niin juoma ja talous. Ulosottotikko juoksen määklahti palos. Reiko käännät selkäsi, luota on jo kiinni mun sitänsä. No elämäni huipulle rauhavipaa pyrtsi. Otan koko pakuun eikä mitään niistä. Se on nyt sit sillä tavalla. Yli 1000 kuutioa ja autoa. No piilottimme sokealta verottajan menee. Ai mikä takia? No koska niin se vaan menee. Eikä sorru siihen kuusetuksen kuilu. En mä tiedä nuoret sortana on pyrrihuilu. Laaja mieli täynnä suunnitelmia pahoja. Jos räppäis nekoo jaas keskenis rahoja. En oo niin helvetin halpa. Ja niin mä ritsaan voitto läpi aivan. Paska junna sama mieltä, mutta